No niin, terve. Eilisiltä me istuttiin jälleen kerran valtuustossa 5,5 tuntia, jonka olin takarajaksi asettanut kello 23, ja ei ollut kovin isoja päätöksiä. Tuomiokirkon vieressä kaavaa väännettiin, se oli päätösasia, siihen tulee nyt taloja Espoon keskukseen, ja sitten oli erinäisiä valtuustoaloitteiden käsittelyjä. Kuumin oli Henttaan ja Suurpellon tieyhteyksiä koskeva väittely, jossa itse asiassa lopulta oli 7 eri toivomusesitystä päätökseen. Mulla sitten puheenjohtajana käsiteltävänä yhden jätin pois käsittelystä hallintosäännön vastaisena, mutta tämä kuvaa sitä, että välillä se on yksittäinen tie, joka keskusteluttaa koko kaupungin valtuustoa tässä suhteessa sen osalta, että pitäisikö Maakirjantie ja Pikku Lilhelmin tie sulkea, niin kuin on ollut kaavan mukaista, vai itse asiassa avata, jotta sitä kautta henttaalaiset pääsee sujuvasti pois, ja vaikeita asioita. Mutta mitäs Niklas, käytit myöskin Nuvalla nykyään hienosti olevaa puheoikeutta hyväksesi tuossa kohdassa äänestyspaikkojen suunnittelu ensi kevään kuntavaaleihin nuorten kannalta. Kehtaako se suositella nyt valtuustoja seurattuasi vielä jotakuta äänestämään valtuustovaaleissa, ja mitä fiiliksiä sulla jäi eilisestä? Joo, ehdottomasti. Se oli erittäin mielenkiintoista keskustelua, mitä me siinä käytiin, ja haluaisin ehdottomasti kyllä niin kuin, tai mitä panin merkille tässä keskustelussa, oli just tämä, että tuntui, että monella valtuutetulla on tämä yhteinen tahtotila, että nuorten äänestysaktiivisuutta on korotettava, mikä on erittäin hyvä ja tavoiteltava asia, ja ollaan Espoon nuorison valtuuston kanssa sitä mieltä, että lähdetään nimenomaan edistämään tätä äänestysaktiivisuutta, jotta saadaan demokratiaa edistettyä ja saadaan sitten kaikkien ääni kaupungissa kuuluviin. Ja kyllä se erittäin hyvä keskustelu mun mielestä oli, että mitä siinä käytiin, ja tämä yksimielisyys oli kuitenkin niin kuin todella mukava kuulla, että kaupunkin päättäjät näin nuorten mielipiteestä ovat kiinnostuneet. Jees, ja hieman myönnän kyllä, kun esimerkiksi kokenut valtuutettu Timo Soini siinä valitteli mulle, kun oli paikan päällä valtuustotalolla, että vähän on vähemmän huumoria kuin läsnäkokouksissa, niin nyt viime aikoina ollut, ja näinhän se on. Mutta hienosti kuitenkin toimii Teams-välitykselläkin tuo suomalainen valtuustopäätöksenteko, ja saatiin lista käsiteltyä, kuten sanottuna, ja tehty päätökset asioista. Jos kiinnostaa ne asiat, joita eilen käsiteltiin, oli ne sitten Henttaan liikennejärjestelyt tai Espoon keskuksen kaavoitus tai äänestyspaikat tai betoni- ja teräsrakentaminen suhteessa puurakentamiseen tai Matinkylän terveysaseman käyttöjärjestöjen tiloina tai taiteen huomiointi rakentavassa ympäristössä, rakennetusympäristössä, niin tsekkaa linkin takaa toi tallenne. Kaikki valtuustokokoukset on siis julkisia ja ne näkyy netissä myös jälkeenpäin ne keskustelut, ja siellä on ihan hauskoinkin paloja välillä, kun vähän valtuutetut väsyy ja innostuu ampumaan vähän kovemmilla, niitä helmiä kannattaa kaivaa. Mutta tämmöiset oli meillä eilen illalla putkessa, ja sitten taas ensi kuussa valtuusto seuraavan kerran itse isojen asioiden äärellä, koska parhaillaan neuvotellaan talousarviosta, eli minkä verran koulut saa ja terveysasemat saa ja niin edelleen, ja siitä seuraavan valtuuston pitäisi sitten ensi vuoden osalta päättää. Palataan, ja hyvää kaamosaikaa marraskuun joulukuun taitetta sitten kaikille, pysytään terveinä.